Hei kaikki ja tervetuloa kanavalleni. Minä olen Trickster Cat ja tänään minä aion pelata vähän Sid Meierin Sivilisaatio 6, jota monet varmasti ovatkin odottaneet jo pitkään, minä itse mukaan lukin. Jos olet katsonut muita Let's Playtä kanavalleni, niin huomaat, että tämä on ensimmäisen, jonka minä teen suomeksi. Ja tämä johtuu siitä, että aikaisemmin kun etsin YouTubesta Let's Playtä tästä pelistä, niin en löytänyt yhtään, joka olisi ollut suomeksi. Se voi tietenkin johtua siitä, että tämä peli ei ole ollut vielä ulkona kovin kauan. Tämä peli julkaistiin vasta tänään aikaisemmin, siinä 1-2 aikaa aamuyöstä. Niin ehkä vielä ihmisillä ei ollut mahdollisuutta tehdä tästä suomeksi Let's Playtä, mutta hei, ehkäpä minä voin olla se ensimmäinen suomalainen Let's Play tästä pelistä. Ne, jotka eivät tiedä, mikä Sivilisaatio-pelisarja on, niin ne ovat strategiapelejä, jossa sinä otat kansakunnan haltuusi tunnetuista kansakunnista, oikeista kansakunnista, mitä meidän maailmassa on ollut, kuten esimerkiksi Ruotsi, Norja, Venäjä, Espanja, JNE, mutta myös joitakin, mitä ei ehkä enää ole, kuten aztekkejä tai tämmöisiä. Ja sinä tosiaan johdat tämän kansakunnan sitten aina kivikaudelta tulevaisuuteen asti ja koitat olla se paras ja mahtavin kansakunta. Itse tykkään tästä pelisarjasta todella paljon. Olen pelannut Sivilisaatio 5 monta sataa tuntia. Ja heti kun tämä tuli ulos tämä peli, niin olin innoissani, että pääsen pelaamaan tätä näin. Eiköhän me tästä aloiteta. Minä en ihan hirveästi tiedä tästä pelistä mitään vielä, koska en ole sitä pelannut. Mä kävin pelaamassa pari tuntia, että sain testata, miten peli pyörii, miten nauhoitus toimii, jne. Mutta en sinänsä tiedä, mitä pelissä on. Tämä peli todennäköisesti kovin paljon eroa edellisistä sivilisaatiopeleistä, joten todennäköisesti tulen ymmärtämään hyvin nopeasti, miten peli toimii. Vaikeasta sana minulla on tämä, koska en luota ehkä itseni ihan vielä kokeilemaan näillä kovemmilla vaikeustasolla. Se varmaan päätyy hyvin surullisesti. Tavallinen nopeus, monta mannerta. Pistän kartan koon yhden isommaksi ja otan yhden AIn pois, niin meillä on kuusi muuta pelaajaa minun lisäkseni täällä. Minä myös otan oman kansani sattumanvaraisesti. Siinä on monta eri kansaa, millä voi pelata. Ja jokaisella on omat eri kykynsä, missä he ovat hyviä. Mutta minulla ei ole sinänsä väliä, että millä minä pelaan ensimmäisen pelini. Näitä on huomattavasti vähemmän kuin aikaisemmassa sivilisaatiopeleissä, mutta todennäköisesti niitä tulee sitten myöhemmin lisää DLC:nä. Että niitä innolla odottaen. Mä aion myös ottaa tämän voittotyypin pois, koska en itse tykkää sitä kovin paljon. Käytännössä se toimii sillä lailla, että sulla on tietyn verran aikaa pelissä, sanotaanko 200 vuoroa tai 250 vuoroa tai tämmöistä, minkä jälkeen peli loppuu, ja jos kukaan ei ole voittanut ennen sitä, niin se laskee kaikille pelaajille pisteet ja kahtoo siitä, että kuka voittaa. Mä itse välitän ihan hirveästi, niin pistetään se pois. Joten tämän peli voi voittaa tällä hetkellä kulttuurilla, vallotuksella, uskonnolla tai tieteellä. Ja kaiken pitäisi olla nyt hyvin, niin eiköhän aloiteta. From the first stirrings of life beneath water to the great beasts of the Stone Age to man taking his first upright steps, you have come far. Now begins your greatest quest. From this early cradle of civilization on towards the stars. Embrace the chill winds of the motherland, Sarpeeta. Your fascination with science and culture is a gift, and you will learn much from your grand embassies to foreign lands. Under your rule, Russia will surely flourish and spread, absorbing all that lies around it. Perhaps creating the greatest land empire seen on this earth. Elikkä tässä nopeasti vähän kerrotaan, millä kansalla pelaat, elikkä me pelataan tietenkin Venäjällä, mikä kai on sopivaa tietenkin tietyllä tavalla. Ja sitten näkee, että mitä kaikkia erikoiskykyjä sun kansallasi on. Elikkä venäläiset saavat bonuksia kauppareiteistä,
muihin sivilisaatioihin, jotka ovat kehittyneempiä kuin Venäjä. En ehkä itse hirveästi välitä tästä bonuksesta. Saamme myös uskoa ja tuotantoa, työpotentiaalia, jos me olemme tundralla. Ja jokaisella kansalla tosiaan on oma uniikki yksikkönsä ja oma uniikki rakennuksensa tai kaupungin osa, minkä voit rakentaa. Eikä mennä tänne näin. Jopas. Tervetuloa Sivilisaatio 6. Tuttuun tapaan, jos olet sivilisaatiopelejä ennen pelannut, niin tämä näyttää hyvin, hyvin tutulta. Mutta jos et ole pelannut aikaisemmin, niin ei huolta. Eiköhän se tästä oikene hyvin nopeasti. Elikkä aloitamme yhdellä sotilaalla ja yhdellä settlerillä, joka taitaa olla uudisasukas suomeksi. Ja näillä voi sitten rakentaa kaupunkeja. Ja ainakin ensimmäisen kaupunkini rakentaa tähän, koska en näe hirveästi syytä lähteä tästä mihinkään. Meillä on tässä joki, mikä on äärimmäisen hyvä asia. Sinä haluat, että kaikki kaupunkisi ovat lähellä jokia tai järviä. Ja meillä on tässä kaiken maailman resursseja ympärillämme, mikä on äärimmäisen hyvä asia. Meillä on lehmiä, riisiä, kiviä, hyvin paljon kiviä, viiniä, hopeaa. Joten eiköhän me pistetä tuohon St. Petersburg. Siihen vaan. Ja tosiaan, koska olemme Venäjä, niin saamme vähän ylimääräistä. Tämä meidän rajamme ovat vähän pitemmällä kuin normaalisti. Kaikilla muilla kansoilla, kun perustat kaupungin, niin sillä on yksi ruutu jokaisen suuntaan. Tai yksi heksa jokaisen suuntaan. Tilaa tai maata, mutta meillä on vähän ylimääräistä. Jos katsotte oikean alakulmaan, niin siellä näkyy kaikki tiedot tästä kaupungista. Jos mennään vasemmalta oikealle, nuo eri numerot tässä merkkaat, kuinka paljon kaupunki tuottaa mitäkin, eli kulttuuria, ruokaa, työvoimaa, production, miten se nyt ikinä kääntääkään suomeksi, tiedettä, uskoa ja kultaa. Siinä myös näkyy, että paljonko meillä on rakennuksia kaupungissa, paljonko meillä on uskonnollisia kansalaisia, amenities on viihdykkeitä, onnea tai tämmöistä vastaavaa. Jos olet pelannut aikaisempia sivilisaatiopelejä, niin tämä on käytännössä happiness. Kuinka hyvin sun kansalaisillasi menee käytännössä. Ja sen alla näkyy sitten, että paljonko meillä on tilaa kansalaisille. Eli meillä on tällä hetkellä yksi kansalainen ja maksimissaan voi olla 6. Sen alla sitten näkyy, että kuinka kauan kestää, että saamme uuden kansalaisen. Ja siitä oikealle näkyy, että mitä me rakennamme tällä hetkellä ja kuinka kauan kestää, että se valmistuu. Tästä näemme, että mitä nämä ruudut tuottavat, mitä meidän kaupungillamme on hallussa. Yleensä, tai ei ruudut, vaan heksat. Yleensä heksat tuottavat 3 asiaa, ruokaa, tai työvoimaa, työpanosta. Production on vähän vaikea kääntää suomeksi, mutta niin. Työtä, työvoimaa, tai semmoista, tai kultaa. Näitä 3 asiaa nämä heksat yleensä tuottavat. Joskus ne voivat tuottaa jotakin muutakin, kuten kulttuuria, tai tiedettä, tai uskoa, tai mitä ne tuottavatkaan. Ja näitä kansalaisia voi sitten laittaa näihin ruutuihin työskentelemään, ja ne tuottavat sen, mitä sen ruudussa sanotaan, niin sen verran niitä resursseja. Ja minäpä taidankin. Jaa, 7 vuoroa. Jos minä laitan sen tänne, josta saa 4 ruokaa, niin silloin kestää vain 4 vuoroa, että saan uuden kansalaisen, mutta jos laitan sen tänne, mistä saa 2 ruokaa ja 2 productionia, niin silloin kestää 7 vuoroa saada uusi kansalainen, mutta se mitä me ikinä teemmekään, niin valmistuu nopeammin. Ehkäpä me laitamme ensimmäiseksi tuonne, niin saamme nopeasti lisää kansalaisia meidän kaupunkimme.
Se on hyvä. Ja tästä sitten näemme, että mitä kaikkea meidän kaupunkimme voi rakentaa, eri yksiköitä ja sitten eri rakennuksia, mitä voimme tehdä eri kaupungin osiin. Tällä hetkellä meillä on vain meidän keskusta ja sinne me voimme tehdä monumentin, josta saa kulttuuria. Aloittakaa me sillä. Se on ihan hyvä aloitus. Saamme myös valita, mitä lähdemme tutkimaan. Tässä on teknologiapuu. Siinä on kaikki teknologiat, mitä pelin aikana voi tutkia. Laasereita ja kaikkia muuta ihanaa, ydinpommeja. Ja mikä on uusi asia Sivilisaatio 6:ssa verrattuna aikaisempiin sivilisaatiopeleihin on se, että jos katsoo täältä vaikka astrologiaa tai kirjoittamista tai näitä muita, niin niissä tuossa allalla näkee tuo, on tuo to boost. Ja se tarkoittaa sitä, että jos sinä teet jonkun tietyn asian, esimerkiksi astrologiassa, jos sinä löydät luonnon ihmeen, niin se boostaa sitä teknologiaa, jolloin sinä saat sen halvemmalla. Eli melkein kaikissa näissä on jokin asia, millä sitä voi boostata, jolloin sen saa nopeammin. Joten näihin kannattaa kiinnittää huomiota, että mitä ne vaativat ja miten niitä saa nopeammin. Me haluamme varmaan ensimmäiseksi tutkia. Ja no ei varmaan ihan hirveästi väliä, mitä ihan ensimmäiseksi tutkimme. Aloittakaa me vaikka tuolla. Sieltä saamme viljasiilon, mistä saa lisää ruokaa ja lisää tilaa kansalaisille. Vasemmassa yläkulmassa näkyy tosiaan se, että mitä me tutkimme tällä hetkellä, kuinka kauan se kestää. Ja sen alapuolella, mitä me tutkimme kulttuurilla. Käytännössä tismalleen sama asia. Jos katsotte tänne, niin samanlainen puu on täällä. Toimii tismalleen samalla lailla. Näitä voi myös boostata. Mutta näistä saa sitten vähän erinäköisiä asioita, kulttuuriin liittyviä asioita. Ja lähdetäänpä tällä yksiköllä tutkimaan, mitä löydämme ympäriltämme. Katsotaan, löytyykö muita kansoja, löytyykö kaupunkivaltioita, alkuasukaskyliä tai muita mielenkiintoisia asioita. Siinä löytyy vettä. No ihan varmaanko se hyvä vai huono merkki. Okei, eli löysimme alkuasukaskylän tuossa ruudussa. Ja jos olet aikaisempia sivilisaatiopelejä pelannut, niin tämä onkin tuttu mekaniikka. Toisin sanoen, jos minä menen jollakin yksiköllä tähän kylään, niin minä saan sieltä jonkinnäköisen bonuksen. Se voi olla rahaa, tiedettä, kulttuuria, kaiken näköistä. Katsotaan, mitä tästä kylästä löytyy. Sain suoraa kokemuspisteitä tälle yksikölleni, joten ne ovat kovempia. Saan valita niille päivityksen. Kun yksiköt taistelevat, niin ne saavat kokemuspisteitä. Ja sitten ne saavat valita tästä näitä päivityksiä. Minä haluan tuon itselleni. Ai niin joo. Kun päivität yksikköä, niin sen vuoro loppuu välittömästi. Siellä on toinen alkuasukaskylä. Ja meidän pääkaupungissakin on jo kaksi kansalaista. Ja jos minä tosiaan painan tästä ja siihen tulee tuo lukon kuva, niin se tarkoittaa vaan sitä, että tietokone ei automaattisesti heitä tätä kansalaista pois tästä ruudusta jonnekin muualle. Vaan se pysyy siinä. Seuraavaksi voisimme tutkia. Tutkitaan tuosta tuo Animal Husbandry, niin saamme ehkä nuo lehmät tuosta
saa minua lehmät tuosta tekemään töitä meidän puolestamme. Ei vaan. Voimme hakea niiltä sitä maitoa siitä. Mitäs täältä saa? 40 kultaa. Ei ketään muita. Ei muita kansoja, ei kaupunkivaltiota, ei mitään. Tämä vähän kurjaan. Olisi kiva löytää muita. Joo. Tuo on aika hyvä ruutu työskennellä. Sitä saa productionia ja ruokaa ja rahaa, niin se on ihan hyvä. Oho. Mikäs tuo ääni oli? No itse sehän varma. Se saattaa tarkoittaa sitä, että täällä on barbaareja jossain, mutta... No, ne ovat huolenaihe sitten kun ovat. Ah, tuossa vaan semmonen itse taitaakin olla. Barbaari kylä. Oho. Kiitos. Man is the noblest of all animals. Separated from law and justice, he is the worst. Elikkä tuossa taitaa olla barbaari kylä. Ja sieltä tosiaan tulee barbaareja, jotka aiheuttavat mielipahaa lähinnä. Käyvät ikäviä asioita. Mutta kulttuurimme kasvoi, joten saimme tutkittua Code of Laws, eli Light sun muut. Ja nyt saamme valita näitä kahdesta. Otakamme vaikka tuo. Ei sillä alussa ihan hirvittävästi ole merkitystä, mitä ottaa. Seuraavaksi taidon tehdä itseni rakentajayksikön, että voin päivittää näitä resursseja, mitä täällä on. Ja tässä on taas yksi asia, minkä Sivilisaatio 6 tekee eri lailla muihin sivilisaatiopeleihin verrattuna. Jos olet pelannut tai nähnyt niitä, niin jokaisessa sivilisaatiopelissä, paitsi ehkä ykkösessä ja kakkosessa, koska itse niitä en ole pelannut, niin niistä ei riittävästi tiedä, mutta sivilisaatiopeleissä yleensä on tämä kulttuuripuoli, ja niihin liittyy aina jotakin. Ne on tehty eri tavalla. Voit yleensä saat erinäköisiä hallitustyyppejä, miten hallitset valtakuntaasi. Sivilisaation vitossa esimerkiksi oli sillä, että aina kun sait tarpeeksi kulttuuria, niin pystyit valitsemaan jonkin päivityksen, josta sait sitten jotain kivaa bonusta koko pelin ajan. Ja tässä pelissä on hieman samalla lailla, mutta se on tehty näillä korteilla. Nämä kortit antavat sinulle bonuksia, ja niitä voi sitten tänne laittaa ja vaihdella pelin aikana. Esimerkiksi voin valita näistä kahdesta punaista kortista, että kumman haluan tähän näin. Ja se antaa minulle bonuksia niin kauan kuin pidän sen kortin siinä. Mutta jos jossain vaiheessa en enää halua sitä, niin voin ottaa sen pois ja laittaa jotain muuta tilalle. Ja laitankin sinne tuon kortin, koska minulla ei ole tällä hetkellä yhtään scout. Mikähän scout on suomeksi? Ei tuu mieleen. Mutta periaatteessa minulla ei yhtään tuommoista tutkijauniittia, yksikköä, niin en hyödy tuosta mitään tällä hetkellä, joten sitä on aivan turha ottaa. Ja sitten voin ottaa joko lisää työvoimaa kaupunkiini, tai uskoa ja kultaa kaupunkiini. Lähden ottaa tuon. Tuon nytten. Se vaikuttaa aika hyvältä idealta. Ja jos en ole aivan väärässä, niin noita kortteja voi vaihtaa ainoastaan silloin kun tutkit kun saat kulttuurilla jonkin noista social poliisi, mikähän se nyt olisi. Säännös. Niin aina kun saat semmosen, niin voit vaihtaa noita kortteja. Hei! Ehkä tämä on kaupunkivaltio. Se ei ole
pelaaja. Kaupunkivaltiolla on ainoastaan yksi kaupunki, en voi nimestä arvata. Ja ne antavat sulle bonuksia, jos olet heidän ystävänsä. Jokainen kaupunkivaltio on erilainen. Näet sen tästä ruudusta, että tämä on kauppaan keskittynyt kaupunkivaltio. Suzerain, mulle ei aavistakaan mitä tuo tarkoittaa, mutta tällä hetkellä se lukee Nan, joten ei huolehdita siitä. Ja näitä oli, kaupunkivaltioita oli jo Sivilisaatio Vitosessa ja Beyond Earthissa. Ja niissä se toimi sillä lailla, että sinä sait vaikutusvaltaa näihin kaupunkeihin ja saat siitä sitten tiettyjä hyötyjä, rahaa tai resursseja tai ruokaa tai mitä nyt ikinä saitkaan. Mutta tässä se on tehty taas hieman erillä lailla. Sulla on näitä lähettiläitä, mitä voit laittaa näihin kaupunkeihin. Ja riippuen kuinka monta lähettiläistä sinulla on kaupungissa, niin saat eri määrän bonuksia. Minulla on vain yksi, joten saan tällä hetkellä 4 kultaa lisää joka vuoro. Nämä kaupunkivaltiot myös antavat sinulle erinäköisiä tehtäviä, mitä voit tehdä, josta saat sitten lisää näitä lähettiläitä. Ja tämä kaupunki haluaa, että minä lähetän kauppareitin sinne. Jotain voi valitettavasti tehdä juuri nyt, koska minulla ei ole karavaaneja. Mutta ehkä myöhemmin sitten. Dogs look up to us. Cats look down on us. Pigs treat us as equals. Jos sä niin sanot. Jatketaan tutkimista. Ja seuraava asia. Varmaan kaivaminen. Niin voin parantaa tuota kiviä, noita kiviäkin tuolla sitten jossain vaiheessa. Olisiko minulla tarpeeksi rahaa, että voisin ostaa? Kyllä, voin ostaa itselleni tuosta tuommoisen scoutin. Eli tämä yksikkö, jonka juuri ostin, on huono taistelemaan, mutta se on nopeampi, joten sillä saa tutkittua maailmaa paljon paremmin kuin tällä yksiköllä. Sä voitkin lähteä tänne suuntaan. Kylläpä se nyt miettii jotain. No niin. Löysin toisen kaupunkivaltion, Lisbon. Ja tosiaan, jos on ensimmäinen kansakunta, joka löytää kaupunkivaltion, niin saat automaattisesti yhden lähettilään sinne kaupunkiin. Tästä te haluatte? Train an Archer Military Unit, eli haluatte, että teen jousimiehen, niin saan yhden lähettilään lisään. Ei mikään kovin vaikea asia tehdä, mutta minun pitää tutkia oikea teknologia ensin. Ja he antavat minulle myös lisää rahaa joka vuoro. Ja tässä on rauhallista musiikkia. Ja jostain syystä se nyt miettii tosi pitkään, että mitä se haluaa tehdä. Hei, lisää alkuosuuskyliä, josta saa lisää kivoja bonuksia. When you find yourself in a hole, quit digging. Äärimmäisen hyvä neuvo. Seuraava asia. Jos haluamme hyödyntää tuota viiniä, niin pitää tutkia irrigation. Kastelujärjestelmä. Jaa. Tai sitten voisin tutkia tuon jousiammunnan, niin saan jousimiehen tehtyä ja siitä sitten hyötyjä.
mulla nämä, koska minulla on tämmöinen kaupungin osa kuin Lavra. Ja normaalisti tässä olisi Holy Site, mutta koska pelaan pyhä paikka, koska pelaan Venäjällä, niin minulla on parempi versio siitä. Joten minun todennäköisesti kannattaisi keskittyä uskontoon. Mutta taisi olla kyllä vähän harmillista, että en voi rakentaa tuota Stonehengiä mihinkään, koska vaikka täällä on kiviä, niin täällä ei ole tasaista maata missään, mihin voisin rakentaa sitä. Joten tutkikaamme vaikka ensi alkuun. Tiede on aina hyvästä. No, tutkitaan tuo astrologia nyt alkuun. Ja rakennamme seuraavaksi tuommoisen. No, selvä. Heti ruvetaan uhkailemaan. Skythian Empire. Skythian. Ei aavistustakaan, ketä nämä tyypit on. Joka tapauksessa on kunnia tavata teidät. Yes, my people are nomadic, but we still have a magnificent capital. Elikkä jos tässä nyt valitsee tämän näin, niin näkee missä heidän pääkaupunkinsa on. Ja he näkevät, missä minun pääkaupunkini on. Mutta jos ei halua antaa sitä tietoa heille, niin voi myös kieltäytyä. Mutta minä haluan tietää, missä heidän pääkaupunkinsa on. Se on tuolla hyvin kaukana. Jaa, miksihän minä sain ilmaisen rakentajayksikön? Haa? Mistä tämä tuli? Tämäpäs on yllättävää. No, menepäs sinne sitten. Sinne vain. Ja käykääpä sitten katsomassa, mitä sieltä löytyy. Lisää kultaa. Se on ihan hyvä. No! Nyt kun saimme ylimääräisen tuommoisen yksikön, niin... Niin. Olisikohan se sitten... Huomoinen, että saamme toisen kaupungin tehtyä. Ennen kuin joku muu käy viemässä kaikki hyvät paikat. Kyllä haluan diplomaattisia suhteita kanssasi. Lähdetäänpäs tällä yksiköllä taaksepäin. Että voimme käydä sitten... suojelemassa sitä uudisasukasta, kunhan se tuosta valmistuu. Sä menet sinne ja sinä menet sinne ja sinä menet tänne. Ei! Is always a sunrise, a glitter of green and golden wonder in a vast edifice of stone and space. Löysimme luonnon ihmeen Yosemite, joka sopivasti boostasi tämän meidän astrologiateknologiamme, mitä olimme tutkimassa. Two tile impassable natural wonder provides one gold and science to adjacent tiles. Antaa lisää kultaa ja tiedettä. Tuolla voisi olla ihan hyvä idea rakentaa kaupunki mahdollisimman nopeasti. Elikkä tutkimme lisää asioita kulttuurillamme, tai me edistyimme kulttuurissa, niin voimme vaihtaa näitä kortteja, jos haluamme. En halua vaihtaa, koska tuossa ei ole oikeastaan mitään parempaa. Seuraava asia. Tuo.
täältä löytyy? 75 kultaa. Kyllä tuota kultaa nyt tulee koko ajan. Mikä ei ole huono asia, mutta joka tapauksessa. Ja meidän tutkijamme sai tarpeeksi kokemuspisteitä, niin saa päivityksen vaihda itselleen. Täällä on niin paljon metsää, että tuo on varmaan parempi vaihtoehto. Voinko minä ostaa mitään muuta? Voisin ostaa toisen uudisasukkaan. Saan kolmannen kaupungin itselleni, mikä olisi aika kiva asia. Kyllä tänne pitää ehdottomasti saada kaupunki pystyyn. Olemme löytäneet uuden mantereen. What? What? Uuden mantereen. Mistä minä uuden mantereen löysin? Mitä ihmettä? Omituista. Tässä pelissä saattaa olla muutamia bugeja vielä. Kuten se aikaisemmin jo sanoinkin, niin tämä peli tuli ulos vasta tänään aikaisemmin, niin paljon mahdollista, että tässä on vielä bugeja. Eli mitä tuo neuvonantaja tuossa selitti, oli jälleen kerran uusi asia sivilisaatio kutosessa verrattuna edellisiin sivilisaatiopeleihin, eli voimme nytten tehdä, koska tutkimme astrologian, niin voimme tehdä kaupungin osan. Voimme tehdä tämän Lavran, mistä aikaisemmin jo mainitsin, niin edellisissä sivilisaatiopeleissä, miten se toimii, että kun silloin oli kaupunki, niin se vei yhden heksan tai yhden ruudun. Ja kaikki mitä sinä teit siinä kaupungissa pysyi siinä yhdessä ruudussa. Mutta tässä sivilisaatio kutosessa sinä rakennat lisää kaupungin osia. Esimerkiksi jos rakennan tämän Lavran tästä, niin minun pitää laittaa se johonkin tiettyyn ruutuun. Ja voin sitten rakentaa siihen kaupungin osaan tosiaan niitä rakennuksia, kuten temppeleitä ja muita uskontoon liittyviä juttuja, jos rakennan tämän Lavran. Mutta. Tämä tekee tällä hetkellä settleriä uudisasukasta, niin en halua vaihtaa sitä nytten. Sä lähdet tänne suuntaan tekemään louhosta noille kiville. Befadlin min, al-wahidul ahad, al-qawi, al-muntasir. الدائم الذي لا ينتهي ملكه أرسل إليك تحياتي يا صديقي العزيز. Jopa se oli monimutkainen tervehdys. Hei! Mitä kuuluu? Saladin. Arabia. Niin, Arabiasta. Kunnia tavata teidät ja kyllä haluan tietää, missä sun pääkaupunkisi on. Se on ihan pahuksen kaukana. No, ei vähän tarvi ainakaan heistä huolehtia vähän aikaa. Mutta eiköhän tämä jakso ole ollut jo tarpeeksi pitkä. 34 minuuttia ja päälle. Joten minä lopetan tämän jakson tähän näin. Kiitos kun katsotte sitä. Ja toivottavasti te piditte sitä tarpeeksi, että tulette seuraamaan myös seuraavaa jaksoa, missä perustamme lisää kaupunkeja ja meidän mahtava kuningaskuntamme lähtee laajenemaan, joten kiitoksia kun katsotte ja näemme sitten siellä.